No terve, mä oon Jesper Ruunila, mä oon Ekokumppanit Oy:llä töissä organisaatioasiantuntijana. No, Ekokumppaneilla me tosiaan osana Tampereen kaupunkikonsernia tehdään kaikenlaisia kestävän kehityksen hankkeita, projekteja. Lisäksi vastataan näistä luontopoluista, joita Tampereella kulkee, pitkospuita ja reittejä ja niiden huoltoa ja kunnossapitoa. Meidän kestävän kehityksen hankkeessa koitetaan saada ihmisiä muuttaa sitä käyttäytymistä semmoiseen kestävämpään suuntaan, ehkä myös tietoisemmaksi tällaisista vaikutuksista, joita ihmisten arjessa on. Esim. Kiertotalouden, materiaalien, luonnon monimuotoisuuden tai energiankäytön kanssa. Oltiin mukana kasvuhuoneilmiössä haastekumppanina. Siellä meillä oli tosi hyvä ja tosi hyvin ohjattu tiimi työstämässä tätä meidän haastetta. Haasteena meillä oli sellainen, että miten me voitaisiin saada enemmän ihmisiä liikkumaan luonnossa, jonkin tällaisen mobiilisovelluksen tai muun vastaavan, mikä vähän katkaisi sitä ihmisten arkea ja saisi heille päähän sellaisen ajatuksen, että ehkä voisi mennä tutkimaan vaikka sitä lähiluontoa tai menemään esimerkiksi metsään, ottamaan selvää luontopoluista. No, yrityksen edustajana mä koin, että kasvuhuoneilmiössä mukana oleminen oli aika helppoa ja vaivatonta. Porukka siellä oli tosi itseohjautuvaa ja lisäksi nämä coachaavat henkilöt siellä piti hyvin huolta siitä, että asiat eteni sovitulla tavalla. Se, minkä oman työaikapanoksen siihen laitoin, niin siinä kyllä huomasin, että se toi niin tosi mukavaa semmoista uutta tarkastelukulmaa siihen omaan työhön ja sopivalla tavalla rikkoista arkea ja tarjosi vastauksia sellaisiin haasteisiin, jotka ehkä työarjessa on jatkuvasti jollain tavalla mielessä. Tiimi, joka meillä oli tätä meidän haastetta työstämässä, oli tosiaan monimuotoinen ja ammattitaitoinen ja tiimin lopputulos vastasi todella hyvin meidän antamaan haasteeseen ja se oli todella laadukas. Saatiin siitä merkittävää lisäarvoa meidän työlle. Alussa mua ehkä vähän pelotti se, että kun osallistutaan tämmöiseen, missä annetaan haaste työryhmälle, että tuleeko sieltä tavallaan semmoista opiskelijalaatusta, mitä joutuu vähän sitten työstämään itsekseen, mutta lopputulos oli kyllä ihan priimaa ja olin ällikällä lyöty siitä, että miten hyvää laatua oli, että jos konsultilta saisi samanlaista, niin kyllä käyttäisin tätä konsulttia uudestaan. Suosittelen kaikille tamperelaisille organisaatioille mukaan lähtemistä tätä, että tämä ei vie paljon aikaa ja tarjoaa varmasti teille paljon uutta arvokasta sisältöä.